mielenkiintoisia puheenvuoroja siellä Jussilla ja Markulla. Ja tota, nyt mä näytän sitten meidän yrityksestä, että mitä näitä hommia, miltä ne näyttää käytännössä, kun mittareita tuodaan esille. Mikä Linnare on, me ollaan ohjelmistotalo. Me tehdään tuotannon ohjaukseen, MES-järjestelmiä, SM-järjestelmiä, toimitusketjun ohjaukseen ja sitten vielä VMS-järjestelmiä tänne varastohallintaan. Rakennetaan näiden päälle sitten erilaisia mittarointi- ja analytiikka-työkalunäkymiä. Ja sitten on vielä Digital Works-puoli, mikä tekee sitten käytännössä räätälinä ihan mitä asiakkaat haluaa. Pikkusen tuossa ääni suhisee, mä laitan sitten tuosta pienemmälle. Noin. Mun nimi on Antti Kaunisto ja mä toimin prosessikonsulttina. Olen ollut 2,5 vuotta Leanwarella ja aikaisempaa kokemusta on 16 vuotta Physiolan Groupista operatiivisesta johtamisesta. Et siellä on tullut näiden asioiden kanssa ihan niin kuin päivittäisjohtamisen haasteessa ja mitaroinnissa ja sen puutteissa niin tullut tehtyä työtä ja kehitettyä. Silloin myös aikaisemmalla uralla myös Leanwarein kanssa yhteistyössä. Tässä esityksessä agendana on nyt oikeastaan 3 pääkohtaa. Tunnusluvut, mitä Jussi jo tosi hyvin tuossa käsittelikin, mennään ne tiiviisti läpi. Sitten pikkusen, miten ja miksi sitä dataa kerätään ja sitten, että miltä ne mittarit näyttää. Tunnuslukuna meillä on oikeastaan meidän asiakkaalle. Antti, oliko tarkoitus, joo, että näkyy sinun esitys tässä, kun ainakaan tänne minulle ei tuota näy? Oh, se on sitten tippu pois jako. Joo, kiitos. Nyt näkyy. No niin, joo. Nyt näkyy, hyvä. Joo, eli tunnusluvut tosiaan 2 päätunnuslukua, mihin me halutaan meidän asiakkaiden tähtäävän, on kokonaistehokkuus ja toimitusvarmuus. Ja se, mikä heidän asiakkaille parhaiten näkyy, on tietysti tuo toimitusvarmuus. Ja miksi sitten mikä on kokonaistehokkuuden käsite ja miksi siitä puhutaan? Eli todellisen tilanteen hahmottamisessa on tarkasteltava kokonaistehokkuutta, jossa panoksena on kaikki siihen sisälogistiikkaan osallistuvat henkilöt. Ei pelkästään tosiaan ne, jotka kerää, vaan kaikki, jotka siellä varastoprosesseissa työtä tekevät. Tuotos taas on sitten toimitetut rivit päivätasolla sinne varastosta ulos. Ja miksi näin tehdään? Aivan kuten Jussikin jo siellä avasi, että vältetään osaoptimointia, vältetään vääristelyä ja kustannusten piilottelua, että kaikki operaattorit tekee työtä sen eteen, että ne tuotteet lähtee varastosta oikea-aikaisesti, oikealla kuljetustavalla, oikeilla asiakkailla ja vielä oikeina määrinä ja oikeina tuotteina. Eli sen takia koko se tiimi tekee työtä tämän eteen, niin sen takia myös koko tiimin resurssi pitää ottaa laskennassa huomioon. Kaavahan on yksinkertainen, eli kaikki vuorokaudessa toimitut rivit jaetaan 7,5 tunnilla ja jaetaan se sitten vielä sisälogistiikkaan käytetyllä henkilöresurssilla ja tästä saadaan sitten se ulos, joka sitten vaihtelee aika voimakkaasti toimialakohtaisesti. Että tuolla 0 ja 6 tasolla ollaan yleensä yrityksissä siinä, että tavallaan logistiikka on vielä, ollaan oltu voimakas kasvuyritys, logistiikka on siellä se välttämätön paha, sitä ei oikein ymmärretä ehkä vielä yliliiketoiminnaksi. Sen eteen ei välttämättä ole tehty yhtään mitään, se on täysin paperilla ohjattua, muistinvarasta, huuto-ohjausta, hirveästi semmoisia manuaalisia työvaiheita. Sitten kun sitä lähdetään kehittämään, pikkusen vaikkapa pakkauspäätä tai muuta automatisoidaan sieltä, että napista painamalla tulee rahtiasiakirjoja tai lähetteitä pihalle, niin päästään tuonne seuraavalle tasolle. Ja sitten kun otetaan oikein kunnolla prosessit haltuun, lähdetään digitalisoimaan, automatisoimaan ja eikä pelkästään ohjaamaan, vaan myös optimoimaan, niin päästään tuonne korkeimmille leveleille. Mutta kuten todettu, niin näissä on isoja toimialakohtaisia eroja. Eli vaikka elintarviketeollisuudessa, niin koska siellä käytännössä tuotanto tuottaa valmiita lavoja, jotka on merkattuja, niin sieltä jää kaikki vastaanottohommat pois. Se saattaa olla, että se menee suoraan tuotantolinjalta niin lähtevälle kaistalle. Silloin siellä tehokkuudet lähtee 50 ylöspäin. Kun taas sitten joku maahantuoja, jolla on myös verkkokauppatoimintoa, siinä on kaikki vastaanoton tuotetunnistuksen ja taas sitten jakelun haasteet päivittäistä varkeetyölle verkkokauppa-asiakkaille on B2B-tä, B2C-tä. Eli silloin se kokonaistehokkuutta ei voi suoraan verrata toinen toisiinsa. Mutta tässä on kuitenkin se tapa se laskea ja tämmöinen hyvin karkea asteikko, millä nähdään, millä tasolla ollaan lähtötilanteessa. Toimitusvarmuus tietysti ajalla ja täysimääräisenä toimitetut tilausrivit verrattuna myöhässä tai vajaina toimitettuihin tilausriveihin. Ja kuten aiemmissa esimerkkeissä
myös tässä on sitten isoja eroja, että millaisia lupauksia siellä on. Kuinka nopeasti on luvattu asiakkaille, että saadaan se rivi lähtemään vaikka verkkokauppa-asiakkaille tänään kello 12 tilaukset lähtee vielä tänään. Tai sitten, että jos siellä on tuotanto tai lisäarvopalveluita mukana, niin siinä saattaa olla 24 tai jopa 48 tuntia tilauksen vastaanottamisesta se toimitusaikalupaus. No, datan keräys, mikä siinä on olennaista? Eli jokaisesta operaatiosta syntyy jälki. Ja varastoprosessin päävaihe, mikä tuolla jo käytiinkin läpi, on tietysti vastaanotto, otetaan tavaraa sisään, sitten hyllytetään. Joissain taloissa useimmiten myös tehdään täyttöjä reservistä aktiiviin tai lavapuolelta pientavara-alueille. Sitten on ne keräysvirrat, lavapuoli, pientavara, hyllyt, automaatio, mikä ikinä, näiden yhdistely ja pakkaus ja lopuksi sitten lastaus. Tässä on karkeasti varastoprosessin päävaihe. Yleensä järjestelmät on niin, että siellä on ERP-järjestelmä, missä on tuotetiedot, myyntitilaukset, ostotilaukset, toimittaja- ja asiakastiedot. Ne on sitten omilla palvelimilla tai pilvenreunassa. Me tuodaan siihen mukaan tarkempaan varastohallintaan VMS-järjestelmä ja sen myötä sitten oma operatiivinen tietokanta. Ja nämä kaksi keskustelee sitten keskenään. Eli tilausmassat on ostotilauksia, myyntitilauksia ja muita. Ne virtaa rajapinnasta VMS-järjestelmään. VMS ohjaa sen fyysisen prosessin, ottaa sieltä suoratekuittaukset sisään ja taas sitten raportoi ostotilauksille ja myyntitilauksille niitä sisään tulevia toimituksia. Lisäksi on sitten vielä tietovarasto, mihin me saadaan operatiivisesta kannasta siirrettyä tietoa niin kuin pitkän ajan analytiikkakäyttöön. Että tosiaan ei katsota vain sitä nyt yhtä päivää, vaan pitempiä trendejä. Ja mitä siellä sitten tapahtuu? No siellä tehdään niitä erilaisia operaatioita, tehdään vastaanottoja, hyllytyksiä, täyttöjä, keräyksiä. Ja jokaisesta operaatiosta, missä tuotteeseen kosketaan, kirjautuu tarkka tieto tuonne operatiiviseen kantaan. Eli kuka teki, mitä teki, koska teki ja mille tuotteelle. Tässä ollaan niin kuin tärkein asia nähdä, että jotta me oikeasti nähdään sieltä varaston sisältä näitä pullonkauluja, niin me ei voida vaan todeta, että tai kuitata, niin kuin yleensä pelkällä ERPillä tehdään, että nyt me otettiin ostotilaus sisälle, padam, ja sitten se lähtee siitä pimeästi hyllyyn, ja kukaan ei tiedä, mitä siellä tapahtuu, ja taas toisaalta kuitataan siellä loppuvaiheessa, että kaikki rivit on kerätty asiakkaalle, myyntitilaus on kunnossa, mutta mitään, mitä tapahtuu siinä ostotilauksen ja myyntitilauksen välissä, niin jos niistä ei tapahdu kirjauksia, niin on tosi vaikea myös nähdä käytännössä mahdotonta, että millaisia ongelmia se selkeästi mahdollisesti sisältää. Nyt päivien aikana, kun operaatioita tehdään, niin kaikista siirtyy tietokantaan sitten tallenne. Ja sitten sitä mukaan tietokannasta siirtyy myös tietovarastoon, on se sitten päivän tai vaikka viikon päätteeksi. Olennaisen tässä on se, että operatiivinen tietokanta ei voi paisua loputtomasti, jotta se pysyy riittävän kevyenä, että tietokantahaut ja muut siellä järjestelmässä toimii. Mutta nyt meillä on siis kaksi järjestelmää, missä on data, operatiivinen tietokanta, missä on sen nykyhetken data ja sitten tietovarasto, missä on tavallaan dataa aikojen alusta. Mitä näihin on sitten rakennettu niitä mittarivaihtoehtoja päälle? Widgetit kertoo yksittäiselle operaattorille, mitä mun tai mun työroolin pitää tehdä juuri nyt. Katsotaan sitä kohta. Sitten toinen on tämmöinen tiimikohtainen dashboard-näkymä, missä nähdään, mikä meidän tiimin kuorma on, mitä me ollaan saatu aikaiseksi ja mitä meidän pitää vielä saada aikaiseksi tässä vuorossa tulevina tunteina seuraavan kuorman lähtöön tai näin poispäin. Ja sitten tuolta tietovarastosta kerätään sillä analytiksillä erilaisia tietomalleja ja esitetään niitä visuaalisesti sillä tavalla sitten asiakkaiden tavallaan siellä näkymissä ja näytössä, että nähdään, mihin on ne trendit menossa siellä sisälogistiikassa. Katsotaan pikkusen näitä kolme eri työkalua tarkemmin. Siinä näkyy nyt meidän operatiivisen käyttöliittymän tuo näkymä. Alhaalla on toimintapainikkeita ja tuolla oikeassa laidassa on se widget-näkymä. Eli sieltä nyt sitten nähdään nimenomaan sen hetken tilannekuva aina, vaikka se on toisten sulla kädessä tai tukissa tai pässissä tai pumppukärryssä, missä ikinä sä näet suoraan, että mitä juuri sun pitää tehdä nyt. Millaisia työjonoja sulla on tällä hetkellä menossa, miten tehokkaasti sä toimit verrattuna sun tavoite. Onko siinä jotain priorisoitua, vaikka hyllysiirtoja, täyttösiirtoja tai jotain priorisoituja keräystehtäviä. Eli tässä ei tarvitse tavallaan olla sen työjohtajan tai varastopäällikön huutamassa,
huutamassa ja juoksemassa perään, vaan järjestelmä ohjaa ne oikea-aikaisesti tilaukset ja niiden rivit keräykseen ja myös muut prosessivaiheet ja sitten nostaa tänne operaattorin näytölle niitä tärkeitä asioita, mihin pitää välttämättä reagoida. Tällä saavutetaan se läpinäkyvyys, korkea tilannekuva ja sitten tietysti se motivointi ja itseohjautuvuus, kun sä näet sun tavoitteet ja sä näet sun suoritteet ja sä pystyt reagoimaan niihin välittömästi. Sitten taas se dashboard-näkymä, mikä on sitten vaikkapa niitä screenejä siellä varastokäytävillä tai pakkaamossa tai vastaanoton seinällä tai sitten jossain työjohdon tai tiimin näkymissä. Tässä nähdään nyt tiimikohtaisia asioita, miten meidän tiimillä menee juuri nyt. Ja siinä on juurikin nämä samat suoritteet, mutta tiimikohtaisesti, eli kuinka paljon on tekemättömiä vastaanottoja, mitä niitä on tehty, hyllytykset, siirrot, täyttösiirrot, keräykset tai pakkaukset. Tämä räätä löydään aina asiakkaan ja asiakkaan prosessin mukaiseksi tarpeeseen. Lisäksi täältä voidaan nähdä tuolta oikeasta kulmasta, että jos siellä on vaikka automaatioa, pientavaraa, korkeakeräystä, lavakeräystä, nähdään näiden eri alueiden työkuormat, eli prosessin operaattorit voi liikkua itsenäisesti, kun ne näkee, että mun kuorma on tavallaan tehty, mutta tuolla toisessa varastoalueella on vielä paljon kerättävää, niin hän voi itsenäisesti tämän dashboardin ohjaamalla myös siirtyä prosessin eri vaiheeseen. Tai sitten jos siellä on pitkin päivää lähteviä kuormia, lähtee kello 14, 16, 17 eri kuljetusyhtiöillä, niin tuossa nähdään sitten lähtöajat, että kuinka paljon vielä puuttuu kerättävää ja pakattavaa sen kyseisen päivän, sen kyseisen kellonajan kuorman lähdöstä. Tästä saavutetaan myös tietysti yksittäiselle, mutta myös sille tiimille itseohjautuvuuteen ja sitä kautta paljon motivoivampaan työskentelyyn mahdollisuus, koska kaikki on jatkuvasti läpinäkyvää. Ja sillä hetkellä, kun suoritteita tehdään, niin kirjautuu välittömästi tähän dashboardiin, ja tämä on jatkuvasti ajantasolla. Yhtä lailla, jos päivän mittaisin, niin piirretään uusia tilauksia sisään, asiakastilauksia ennen, ja niillä on vielä aikataulutettu lähtö tällä päivällä, niin ne sitten siirtyy tuohon niin kuin tavoite, kasvattaa se tavoitetta, juoksuttaa sitä eteenpäin. Sitten siellä tietovarastosta saatava analytics, eli täällä nyt sitten katsotaan vähän niin kuin vauhtia ja virheitä viikkotason vertailulla. Eli jokainen pylväs on yksi viikko. Me nähdään nyt sitten sieltä tietovarastosta, että kuinka tehokkaasti ja laadukkaasti me on toimittu, miten paljon me on ajettu niitä rivejä ulos, millaisella tehokkuudella, onko siellä trendeissä näkyvissä jotain akuutteja ongelmia, trendien syy-seuraussuhteita ja sitten myös tarvittaessa työntekijäkohtaisia statikoita ja vertailuita. Katsotaan tätä pikkusen tarkemmin, eli tässä on niin sanotusti, mitä mä itse käytän, niin vauhti ja virheet. Eli vihreällä nähdään toimitetut rivimäärät, luovutetut toimitukset, luovutetut nimikerivit, että mikä on se meidän vauhti. Yhtä lailla tuossa on kokonaistehokkuus, että millaisella henkilöresurssilla me on tätä vauhtia pystytty pitää yllä, onko se nousussa vai laskussa. Sitten on se toimitusvarmuus, kuinka ajallaan ne on saatu ne kaikki rivit ulos. Seuraavaksi myöhästyneet, eli onko me saatu tai onko toimitusvarmuus laskenut sen takia, että me ollaan myöhässä, vai sen takia, että meillä on vajaa toimituksia. Eli onko puutteet resurssoinnissa, prosessin ohjauksessa, vai sitten siitä, että meillä ei ole kyseistä tuotetta tällä hetkellä riittävästi varastossa. Myös sitten luonnollisesti tuolla oikealla reunassa niin yleensä inventointitapahtumat, kuinka paljon niitä tehdään, ja sitten taas kuinka paljon sieltä löytyy saldovirheitä, jotka yleensä kielii sitten keräysvirheistä, että on kerätty jotain väärin. Ja oletetusti nämä tulee sitten myös niin kuin hetken päästä virtana asiakasreklamaatioille, koska siellä on aiheutettu aktiivissa keräyspaikoissa saldovirheitä, ne yleensä on silloin lähetetty joku liikaa tai liian vähän asiakkaille. Alhaalla näkyy vielä sitten vastaanotto, siirrot, hyllytystapahtumat, eli nämä tukiprosessit, mitä koko aika pitää tehdä ja jauhaa, että toi tavallaan se ulospäin lähtö ja virta ja sitten kokonaistehokkuus ja toimitusvarmuus pysyisi hyvällä tasolla. Sitten voi erikseen olla vielä muita mittareita havainnoimaan juurisyitä tai mahdollisia ongelmia, kuin täyttöaste, jos se on liian täynnä, niin silloin yleensä ei ole tilaa tehdä näitä tukisuoritteita. Siellä voi olla tuotesijoittelun ylläpito tai muuta, vähän riippuu asiakkaasta ja asiakkaan prosessista, millaisia tukimittareita täällä sitten vielä rakennetaan. Sitten mä sivusin sitä henkilökohtaista tai operaattorikohtaista mittaria. Eli tässä nyt tämmöinen yksi pystypalkki on aina yksi operaattori, ja operaattorivertailussa nähdään sitten, mistä tai kuinka tehokkaita ne henkilöt on ja mistä heidän työkuorma koostuu. Onko se niin kuin tätä vihreätä, eli keräystehtäviä tai pakkaushommaa,
onko siellä punaista eli vastaanottotöitä, onko erilaisia siirtoja tai hyllytystapahtumia. Eli voidaan aika realistisesti saada sen näkymä siitä, että mistä näiden henkilöiden työkuorma ylipäätään tai työtehtävät koostuu, onko se jakautunut tasapuolisesti, ettei vaan verrata sitä, että joku toinen kerää tosi paljon enemmän kuin toinen, mutta sitten ei oteta huomioon, että se toinen, joka kerää vähemmän, tekee myös tosi paljon tukitoimintoja, eli hyllyttää, vastaanottaa, siirtelee, inventoi. Sen takia tällainen näkymä, missä nähdään suoraan tietyltä aikajanalta operaattorikohtainen työkuorma ja sen kokonaissuoritemäärä, niin tämä myös lisää sitä läpinäkyvyyttä ja reiluutta sillä prosessissa. Sitten esimerkki Analytics-työkalusta. Tässä on tämä näkymä, mikä jo äsken tavallaan näytin. Tämä on yhden asiakkaan hetken data. Mitä me tästä voidaan nähdä? Täällä on 20 viikolla tapahtunut jotain. Toimitusvarmuus on romahtanut. No, mitä me muuta havaitaan? Eli vajaa toimituksia, eli tuotepuutteita on ollut tasaisesti pitkin alkuvuotta, mutta siinä on kuitenkin pieni piikki vielä sitten 20 viikon jälkeen. Yhtä lailla myöhässä lähteneet tuoterivit on selkeästi pääsyy, koska ne on tässä kohtaa aivan, kun toimitusvarmuus on romahtanut, myöhässä lähteneet rivit on taas niin kuin hypännyt silmille, eli ne on nyt pääsyy siihen toimitusvarmuuden romahtamiseen. Mitä muuta nähdään? No saapuvan tavaran määrä on kasvanut koko aika, pitkin alkuvuotta, sinne 20 viikolle saakka. Ja taas sitten toisaalta, vaikka se saapuvan tavara on kasvanut, niin hyllytyksiä ei ole tehty juuri lainkaan 0-17 viikolla. Eli vasta täällä on sitten ruvettu hyllyttää, eli ilmeisesti jostain syystä näinä viikkoina niin tuotteet on kertynyt käytäville. Ja siellä on aiheutettu sitten tämmöinen niin kuin tahallinen tai tahaton ruuhka. Lähtevissä määrässä ei ole tapahtunut olennaista muutosta, eli tavallaan se itse virta ulos ei ole sen kummemmin muuttunut, vaikka toimitusvarmuus on kovasti romahtanut. Ja sitten usein meillä on kokemus, että jos noita inventointeja tehdään niin kuin pitkin vuotta online-inventaarina, mutta sitten jos ne yhtäkkiä loppuu, ne loppuu yleensä sen takia, että tulee kiire, niihin ei ole vaan aikaa. Eli tämä yleensä kierii niin kuin kiireistä tai jonkinlaista resurssipulasta. Tai jopa siitä, että inventointikykyisiä kavereita ei ole tällä hetkellä paikalla. No me voidaan tehdä erilaisia oletuksia, eli johtuuko tästä hyllytyksestä vai johtuuko se lomakaudesta, toukokuun alusta resurssivajeista, mutta jostain syystä niin tämä toimitusvarmuus on kuitenkin romahtanut ja se voi olla myös näiden skenaarioiden yhteisvaikutus. Tärkeintä ei tässä hommassa ole nyt se, että tavallaan mikä on se oikeasti se juurisyy, vaan se, että tällaisella mittarilla me päästään sen juurisyyn lähteen, me voidaan valita se oikea polku ja lähteä miettimään, että miksi me etsii sitä syytä, mikä on sitten niin kuin me päästään siihen asian ja ongelman ääreen paljon nopeammin. Ja loppukysymyksenä onkin tavallaan se, että kummasta sä haluat muodostaa sen sun logistiikan kokonaiskuva. Paperikasoista vai sitten tällaisesta tapahtumarataan pohjautuvasta analytiikkatyökalusta, joka näyttää sen baurin ja näyttää myös sitten ne laatumittarit ja myös sen taustamittarit siellä prosessin takana. Tämä oli tosi tiimis esitys, koska aikaa oli tähän kokonaisuuteen ihan liian vähän, mutta toivottavasti saitte kiinni ja toivottavasti oli kiinnostavaa. Kiitos.